Akalla. Fletes. Ylös Pirttijoelle. Pirttijoki kääntyy. Rebound Fletes! Alvaro Diaz Fletes. Lisää AK Futsal johdon 2-0. Pelikello 10.58 ja Pirttijoki. Viereen Alamikko Tervolle. Rautiainen. Rautiainen lähtee haastamaan, tulee ylöspäin, hakee Pirttijoen, joka laittaa 2-0. 11.21 pelattu ensimmäistä puoliaikaa ja AK 2-0 johtoon. Intala. Nyt löytyy Pirttijoki siitä maalin edestä. Täydellisellä maalintekosektorilla siinä 6. Ja nyt tulee sieltä se maali, sitten tulee 3-3. Iiro Vanha, siinä sahataan riittävän. Saatu sivuraja kuivu kuitenkin kasaan. Savolaisen heitto löytää Pirttijoen, joka löytää Filppun oikealta. Pirttijoki syöttää Filpulle, joka ei erehdy. Ja sieltä sitten Pirttijoelle. Pelataan paikka ja Pirttijoen laukaus. Vanha kunnon Juho Laine puiden väliin. Ja sitten kotijoukkueilla ei edes tuuri käy tällä hetkellä. Tämä löysähkö laukaus ottaa kimmokkeen Juhote. Avaa pitkällä. Pirttijoki tiputtaa päällä alas. Nyt menee pallo käet sekaan. Siinä menee sitten Pitsukin ja Alalahti sekaisin. Ja Alamikko Tervo. Intala. Vanha. Alamikko Tervo luuppaa ylöspäin hakien Pirttijokea, puskee hienosti pallon Vanhalle, joka nousee ja tekee vuoden 2025 ensimmäisen maalin AK-areenalla. Ja näin kotijoukkue. Savolaiselta helppo torjunta. Pitkä avaus hakien Pirttijokea, Pirttijoki yrittää, pallo menee maaliin! Pirttijoki onnistuu yllättämään Miika Toivo. Yllättäväkin tulos. Mutta nyt Pirttijoki saa karistettua puolustajan kannaltaan ja tilanne on 1-2. Vähän Verkkomäki vähän myöhässä, että kyllä sieltä syöttöpaikkahan siellä oli jo, mutta se oli aikaisemmin ja näin. Sitten vastahyökkäys tekee kaikkensa, että ei pääsisi tähän tilanteeseen. Se nyt kuitenkin sitten lipuu maaliin loppujen lopuksi. Onko se nyt sitten? 2 GFT-pelaaja hänen kimpussaan. Pirttijoki pääsee irti. Niskanen vielä irtopallo ja vielä liruu maaliin. Aleksi Pirttijoki tekee ottelun avausmaalin ja pieni onnen kantamoinen Akalle. Intala antaa Alamikko Tervolle, jättö Intalalle. Intala saa pallon Pirttijoelle ja Filppu vetää 4-0. Bene Filppukin mukaan AK Futsalin maalintekijän joukkoon ja nyt kyllä alkaa näyttää GFT kannalta todella. Viereen Filpulle. Oikeaan laitaan Alamikko Tervolle ja heti uudestaan AK iskee. Tällä kertaa Henri Alamikko Tervo syöttää ja Aleksi Pirttijoki. Tylyä toimintaa 2.59 kellossa. Päihittää Ville Koskela juoksupallossa ja lukemissa Bene Filppu kulmurilla. Pirttijoki paukuttaa pallon sisään. Seuraa Ruutia takana tuossa, että Matias. Rautiainen Alamikko Tervo ottaa haltuun, lähtee toimittamaan takatolpalle, sinne pallo jää poppimaan ja lopulta se poppii maaliin, kyllä nyt käy. Yksi vieras johdoksi tällä hetkellä, mutta edelleenkään ei aivan huippupaikkoja ole hirveästi Akalla ollut, mutta toki joukkueella on niin paljon noita kovia laukaisijoita, kuten tässä Aleksi Pirttijoki. Pirttijoen ulos tilanteesta, mutta silti Pirttijoki käy riistämässä pallon. Pelasi tilanteen loppuun asti, Vanha lähtee laukomaan ja laukoo pallon maaliin. Nyt menee Savikolta ehkä vähän helponoloisesti. Siinä Vanha, en tiedä haki. Savolainen avaa pitkällä. Ja Pirttijoki laittaa kantapäällä pallon. Mutta Savolainen ehtii ensimmäisenä ennen kaistoa.
Pitkä heitto Intalalle ja Pirttijoki! Aleksi Pirttijoki huudattaa AK-areenaa ja kotijoukkue ensimmäistä kertaa johtoon. Savolainen pistää pitkän heiton hakeen Pirttijokea, joka tekee kyllä nätin maalin! Puolittainen saksipotku Aleksi Pirttijoelta ja Harre Kurvi. Puolen Rautiaiselle. Rautiainen löytää pulkkiin, hyvin Istrepi iskee, Sovo voittaa pallon, Karatsa saa suojattua pallon, pelaa sen Istrepille. Alamikko Tervo iskee hyvin, nyt aukeaa Pirttijoelle paikka. Helposti löytyi, yllättävän helposti sitä löytyi se paikka. Aleksi Pirttijoki. Alamikko Tervo. Syöttö tulee Rautiaiselle vasempaan laitaan. Hänellä vastassa puolestaan Sainio. Rautiainen lähtee itse antamaan ja Pirttijoki ohjaa Rautiaisen syötön maaliin ja peli on tasan 1-1. 3.26 on pelattu ja pallo haetaan ylös Pirttijoelle ja Pirttijoki lisää johdon jo 3-1. Päivän toinen maali Pirttijoelle ja hän näyttää kyllä sen, että AK Futsal aistii veren, jos ottaa pohjassa Pulkkinen. Pirttijoki. Pirttijoki lähtee itse oman ratkaisun tekemään ja hattutemppu Aleksi Pirttijoelle playoffien toisessa ottelussa. Kova pommi tulee Niemistä kohti ja Spista pienessä tilassa, hänellä 2 AK-pelaajaa kimpussaan. Karatsa taidokkaasti saa pallon haltuun. Pirttijoki katkaisee. Pero laukoo tolpan kautta maaliin ja 2-0. Brasilialainen onnistuu Anwar Abdin toista kertaa yllättämään tänään ja kotijoukkue on kuitenkin hakee vielä, antaa kaikkeensa tähän loppuun, se aukaisee Akalle tilanteen ja Aka namuttelee siinä erittäin mallikkaan maalin se Sovolle. Ei normaalisti. Kulma antaa pohjaan Alamikko Tervolle. Alamikko Tervo itse lähtee tulemaan. Riipan paikka vielä tulee Pirttijoelle ja hän kuittaa ja kiittää Anwar Abdia tästä. Kotijoukkue viimeisellä minuutilla johtoon. Viereen Pulkkiselle. Alamikko Tervo, AK nelikko onnistuu saamaan pallon, tuomaan Sovo päätyyn. Pirttijoki saa pallon maaliin! 3-1 ja akalais kasvatti huudattaa areenaa. Anwar Abdi ei voi tälle. Alamikko Tervo, AK-areenan yleisö. Se on tällä hetkellä hyvin kovassa suosiossa. Hieno maali Pirttijoelta! Mikä ratkaisu akalaiskasvatilta! Ottaa rinnalla haltuun ja Tittapo ylähylly by Aleksi Pirttijoki! On se komea ratkaisu, että onnistunut maalin teossa tällä kaudella. Savolainen pistää ylöspäin. Tällä kertaa Tomic ei ehdi ja Aleksi Pirttijoki toinen maali tähän otteluun ja nyt tulee 6-0 maali. Digitaalien näyttäessä 33-58 AK jo 6-0. Alasuutari. Jättö kaistolle. Pallo tulee Akalle. Pirttijoki lähtee yrittämään ja tolpan kautta Aleksi Pirttijoki iskee jo finaalisarjan 3. maalinsa ja kotijoukkue siirtyy 12-01 digitaalien näyttäessä johtoon.